Huomio. Video saattaa sisältää tahatonta innokasta kiroilua. Ottakaa rennosti ja mennään videon pariin. No niin, tervetuloa seuraamaan tätä videoloidia. Me tullaan kertoa vähän siitä, että mikä on NASA, mitä NASA tekee avaruustutkimuksesta ja yleensä tällä NASA:n salaisuuksista. Ja sitten seuraava video-osassa me tullaan kertoa Marsista ja Marsin salaisuuksista. Niin, tähän alkuun vähän itsestäni. Mä oon Vesa Äijälä. Aikoinaan me ollaan järjestetty luentoja, vedetty Rauni-Leena Luukanen Kildeä ja Kalevi Riikosta ja muuta. Rauni-Leenahan on ollut Suomen kovin UFO-alalla, jakanut informaatiota, on käynyt paljon isoissa konferensseissa Amerikoissa, jakanut sitä tietoa, mitä whistleblowerit on kertonut näihin UFOihin, avaruusolentoihin ja muun muassa CIA:n salaisuuksiin liittyen. Niin tosiaan mä oon ollut siinä kentällä mukana vuonna 2012, mulla oli oma firma, mä tein sitä jonkun aikaa. Se oli ihan kivaa, mutta ei sitä kestänyt tarpeeksi, kun sitä nyt aina firmat ei aina mene niin kuin haluaisi. Mutta kaikista opitaan ja muuta. Oli tosi ihanaa niin kuin tutustua semmoisiin ihmisiin siellä ja hoitaa niitä juttuja yhdessä. Meillä oli hyvä tiimi. Meillä oli tosi hyvä tiimi. Kaikki salaiset tyypit, ketkä siihen kuuluu. Ei nyt mainita nimeltä kaikki ihmisiä, koska kaikki ei halua tiedä tulla julki. Mutta kuitenkin. Eikä nyt ei puhuta avaruusolennoista, kuitenkin. Joo. Niin, mä oon tehnyt sitä juttua ja sitten yli 10 vuotta nyt, itse asiassa tuli 10 vuotta täyteen tässä tänä vuonna, pitänyt sivustaa paranormaaliblogi.net. Ja siellä on yli 1800 artikkelia yli noista asioista, siellä on ufoista, avaruusolennoista, kummituksista, jälleen syntymisestä, ihan niin kuin kaikkea mitä löytyy. Ja mä oon tiivistänyt sinne niin hienon paketin kaikista, mä oon kirjoitellut artikkeleita sinne. Lähinnä mitä maailmalla pyörii tapahtuu asioita, mä oon koostanut niin kuin amerikkalaisia, niin kuin vaikka The Guardian tai mitä näitä lehtiä on kaikki, niin kuin isoja lehtiä, mistä tulee juttuja, Iltalehdestäkin välillä ottanut juttuja, sitten tehnyt sinne niin kuin omia artikkeleja niistä aiheista ja tiivistänyt sinne juttuja, kattonut videoita ja niiden perusteella tehnyt sinne artikkeleita, jakanut videoita, sieltä löytyy videoita kaikkea niin kuin ylinnollisista asioista, mitkä on todella niin kuin mielenkiintoisia juttuja ja mieti 10 vuotta pitkä aika, siellä oli 1800 artikkelia. Nämä informaatio, mitä tässä videolla on, niin lisätietoa löytyy myös sieltä. Eli semmoinen sivusto kuin paranormaaliblogi.net. Siellä on hyvä, siellä on kategoriat jaettu hienosti, että sieltä löytyy niin kuin suoraan, että pystyt etsiä, mitä sä haluat löytää, ja sä voit katsoa niitä uusimpien päivien mukaan myös sieltä, mitä löytyy tähän liittyen. Niin se on ollut se mun työ, että mä oon tutkinut näitä asioita yli 10 vuotta, lukenut informaatiota, yhdistellyt niitä palapelin palasia yhteen, ja no, mun maailmankuva on kehittynyt sen kautta. Ja silti mä oon edelleen se tutkija. Mä tykkään olla tutkija. Mä en halua luoda niinku, että asiat on näin, asia on ABC, vaan että se, että niinku mä oon edelleen se tutkija, mä oon vähän neutraali näkökulma. Mä en halua, että lähdetään hörheille liikaa. Jos katsotaan vaikka UFO-videoita, niin niissä on paljon semmoisia, että osa voi olla feikkejä ja osa on feikkejä. Ja, mutta sitten myös pitää olla se, että ei saa olla liian laatikossa. Pitää myös ymmärtää se, että myös feikin näköinen video ei välttämättä ole feikki. Tai siis se, että kun mä voisin tästä puhua todella paljon, koska tää on se mun inspiraatio, nämä UFOt. Niin nämä UFO-videot, että jos sulla on yöllä kuvattu huonolaatuinen video ja kamera heiluu, niin se ei tee siitä feikkiä. Jonkun ihmisen mielestä jostain syystä tekee, se on tapa niin kuin kieltää se totuus. Kieltää, että okei, no ei tää voi olla aito video, koska tää on niin huonolaatuinen. Mutta ei sen videon laatu vaikuta siihen yhtään mitään, mitä siellä on tapahtunut. Ei kaikilla ole niinku nykyaikaiset älypuhelimetkin on oikeasti ihan paskoja siihen, että jos sä kuvat yöllä jotain taivaasta, et sä todellakaan saa sit mitään hyvänlaatuista materiaalia. Ja sitten kun tulee niitä hyvänlaatuisia materiaaleja, mitä on kuvattu myös päivällä, niin sitten joku sanoo, että se on CGI, että se on koneella muokattu. Ja itse asiassa kun toi on jännä, koska ihmisen silmät ja mieli on vähän semmoinen, että niinku vaikea sanoa, että onko se nyt aito vai ei, onko se CGI vai ei. Mäkin luulen olevani tässä paras niinku ammattilainen katsoa, kun mä oon kattonut niin paljon, että mikä on CGI ja mikä ei. Mutta on selviä merkkejä, mistä huomaa, että on video editoitu, on käytetty jotain efektejä tai jotain, niin sen kyllä huomaa. Mutta sitten on semmoisia videoita, missä ei selvästi ole käytetty niitä, niin sitten on vaikea sanoa, että mitä on kyseessä. Ja mä uskon, että mulla on saattanut mennä aitoja videoikin ohi, että mä oon olettanut, että ne on feikkejä. Itse asiassa mä testasin tätä juttua nyt, kun mä katsoin itsenäisyyspäivänä itsenäisyyspäivän ohjelmaa, sitten siellä oli niitä armeijan marsseja ja muita,
sitten meni nämä ylilennot, meni niitä lentokoneita, helikoptereita. Mä ajattelin, että okei, nyt mä otan sen asennon, että okei, onks tää aito video, onks tää aito video, onks tää aito video. Mutta en näyttää ihan kuin olisi editoinut ne helikopterit tohon kuvaan, ihan näyttää siltä. Ihan näyttää, sitten sen tuli, sit tuli lähemmä, että ei toi niinku näyttää vähän liian suurilta, näyttää vähän liian tarkoilta, niin HD-kuvaa kaikkea, tai ihan varmaan joku CGI. Tiedätkö, mä pystyn, mä näin sen niinku, mä pystyn olemaan kriittinen itselleni, ja pystyn näkemään, jos se lähtöasetelma on se, että lähdetään siitä, että tää on pakko olla epäaito, tää on feikki, niin sen feikkeiden näkee se aito lenkin läpi, se on ihan sama mikä se video on. Okei, se siitä, mutta tervetuloa tosiaan seuraa tätä videoa. Nyt lähdetään tosi deepiksi, lähdetään tosi deepelle leveleille. Itse asiassa just tuli nyt uusi uutinen siitä. Näitä tulee koko ajan. Tässä on nyt näitä palapelejä koottu, koska semmoista isompaa julkaisua ei vieläkään ole tullut, mitä kaikki odottaa. Ja avaruusolennot on todellisia. Ne vierailee täällä. Me halutaan miitata, me halutaan nähdä ne. Me halutaan lähteä kiertelemään toisiin planeettoihin niiden kanssa ja hengailla, tutkia niiden kulttuuria, kuvata niitä videoille. No niitä ei hirveästi ole. Onko? Ei hirveästi ole kyllä. Niin se on se mun elämän inspiraatio. Mä haluan joskus mennä UFO ja lähteä, että jääkseni fum tonne ylös ja kuvata sieltä video, vlogata sieltä, tutkia niiden kulttuuria, käydä niiden kanssa filosofiset keskustelua, käydä toisella planeetalla kuvaamassa, lentää johonkin Egyptin pyramidien ylös, kuvata sieltä video, kaikkea tällaista, tiiäks. Se on mun elämän inspiraatio. Mä haluaisin olla se ensimmäinen ihminen, joka tekee sen 2 tunnin videon siitä, että mulla on vaan kamera päällä se 2 tuntia, kun me seikkaillaan jossain ja me lennetään jollain ylivalonopeudella, me teleporttaudutaan johonkin, mennään jotkut turvapuvut päällä jonnekin toiselle planeetalle tutkii niiden juttuja. Sitten kertoo niiden kulttuurista, mä kuvaan niiden avaruusalusta, mikä on niinku semmoisen pienen kaupungin kokoinen, missä on omat eläintarhat ja kaikkea. Et se on niinku elävä keskus. Samalla tavalla kuin se, missä sä nyt hengaat, niin se voisi olla niinku avaruusaluksessa. Jos mietitään tätä vähän diipimmin, niin maapallohan on avaruusalus. Se on iso objekti, mikä lentää avaruudessa koko ajan jonnekin kohti. Käsittääkseni meidän galaksia kohti, meidän galaksin keskustaa kohti siis. Meidän galaksi, kun se on meidän galaksi. Mut joo. Niin, nyt lähdetään sitten, mennään tästä eteenpäin ja tää meni aika lennokkaaksi tää alku. Teitä varmaan kaikki kiinnostaa tää suuri osa, niinku käsittääkseni suurinta osaa ihmisiä kiinnostaa nää, mutta näistä ei puhuta, koska me ollaan ollut semmoisessa mysteerisessä peitossa jotenkin. Me näistä asioista ei ole puhuttu ja mäkään en ole vähän aikaa ollut, koska mä oon ollut tosi, niinku, mä sanon, että hörhö, vaikka mä filtteroin tosi paljon tietoa pois, tosi paljon, niinku, pois, tiiäksä, mun ajatusmaailmasta ja mun artikkeleista. Mä otan sinne ne parhaat palat, mitkä mä itse näen uskottavina, ja silti mä en ole täydellinen. Väli tulee virhe, että mä kirjoitan jonkun artikkeli jostain, jonkun kuva, sit selviä, että okei, se olikin, joku videopätkä olikin traileri jostain vanhasta videosta, että se olikin feikki, okei. Sitten mä korjaisin, että edit, että tämä oli videon traileri jo vuodelta se ja se. Mä korjaan mun virheitä. Se on se, mitä mä teen Paranoiden blogissa. Mä haluan, että siellä on mahdollisimman tarkkaa ja hyvää informaatiota. Ja siellä on paljon asioita, mutta se, että asioista pitää puhua ja näistä pitää keskustella. Ja jos te tykkäätte tästä videosta, tässä on nyt aika pitkä intro. Ja tämä video tulee olemaan pitkä. Tässä on todella paljon informaatiota. Kannattaa välillä ottaa sille vähän, ehkä pistää pausi, ottaa vähän happea, vähän liikutella hartioita. Ottaa ehkä syvää henkeä, niin kuin tässäkin välissä. Se on sitä elämän luonnollista energiaa, se pystyy itse vaikuttaa. Tulee hyvä olo. Sitten juodaan ehkä vähän jotain teetä. Mulla on tässä teetä. Mulla on teepilli. Kansi hankki teepilli. Se on tämmöinen metallinen. Se on lusikan muotoinen. Sä voit sekoittaa tällä teetä, mutta samaan aikaan sä pystyt imessä niin kuin pillistä. Siinä on tämmöisiä pieniä reikiä. Niin tota, oletteko juonut teetä koskaan pillin läpi? Tämä on aika uutta avaruusteknologiaa. Katsi johonkin. Mut saa lisää infoa, missä noit saa, jos haluatte. Noin, kyllä te osaatte googlettaa. Joo. Jos haluatte tosiaan tukea tätä projektia, mä haluan tehdä näitä lisää, näitä videoita. Ja mä luultavasti jaan nyt tämän 2 osaa, että NASA ja Marsi. Niin mä sanon nyt tässä välissä sen, että tota, siinä vaiheessa, kun tää video on saanut 500 tykkäystä, tai mulla on lahjoitettu 500 euroa, niin sit mä koostan julkaisen seuraavan osan. Koska oikeesti mä oon kuluttanut tähän satoja tunteja tähän pelkkään materiaalin tutkimiseen. Ja mä olin tässä itse asiassa luennolla. Kaikki ei mahtunut luennolla. Meitä oli siellä joku 80, se oli aika pieni. 50-80, semmonen pieni tila. Kaikki ei mahtunut sinne, ketkä olisi halunnut. Niin sen takia mä ajattelin, että okei, nyt mä näytän nämä slaidit tässä. Mä vedän tähän se, mä puhun tämän saman jutun. Mulla on vähän uusi juttu myös tullut tässä näin. Niin mä pystyn ehkä lisäämään ne tähän myös.
Mutta mä joudun jakamaan tämän kahteen osaan, koska se oli 1,5 tuntia se mun luento, ja silti mulla jäi osa käsittelemättä aiheesta siinä. Että mä jaan luultavasti tämän 2 tunnin pakettiin. Niin jos haluatte seuraava osa, niin tykätkää todellakin videosta, jakakaa kavereille. Mä haluan, että tää lähtee niinku eteenpäin. Et tota... Mä en halua sen, että okei, nyt Hitleri, mä tarvitsen 500 tykkäystä 100 jakoa, mutta se olisi kiva, jos se 100 jakoa. Kyllä me pystytään siihen 100 jakoa, me pystytään siihen. Se ei ole mikään niinku pakollinen. Mutta jakakaa tätä, koska ihmiset oikeasti, ihmisiä kiinnostaa nämä videot. Vaikka ei näistä puhuta kauheasti, kun se on ylinnollinen vieläkin sinne, se on ollut sinne tapu. Mutta tää on nykyään niinku trendi ja vitu, kyllä porukkaa on nähnyt, että noita galaksihuppareja ja kaikkea on tuolla ja ihmiset niinku pukeutuu noihin juttuihin myös, mutta sekin on aika marginaali. Mullakaan ei ole vielä galaksihuppari, mä haluaisin ostaa, mulla ei massia siellä, lahjoittako mun massia. Mä haluan massia, hei. Mä tarvitsen, meillä on... Kimi, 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 kimi. Habibi, habibi, hei. Me tarvitaan massia. Sitä varten me tehdään näitä juttuja. Vespa meni töihin, lahjoittakaa mun massia, hei. Näin siinä mitä, mutta tota, mennään tästä eteenpäin. Jos teillä on hyvä tulo, niin teillä on hyvät tulot, te nautitte videosta. No kyllä te nyt voitte se yhden kaljan, yhden TV-verran laittaa mulle massia vaikka 5 euroa. Niin se olisi todella arvostettava. Mut lähetän tähän videoon nyt. Mä koitan manipuloida teitä tähän näkökulmaan, että lahjoittakaa Vespalle rahaa, Vespa tarvitsee rahaa, Vespa on köyhä, Vespas tulee rikas, Vespas tulee rikas, Vespalla on hyviä sijoituksia. Mut joo. Tervetuloa tosiaan. Joo, meitsi on Vesa. Ja mennään eteenpäin. Tai nyt lähdetään, siis nyt lähdetään vasta alkuun, tää vasta starttiin. Miettikää. Kattokaa tätä kuvaa, keskittykää siihen. Siinä on alapuolella meidän oma rakas maapallo. Pieni kulma siitä, pieni pala. Se on vitu iso. Siellä on vitusti elämää. Meitä on miljardeja ihmisiä. Mä en edes tiedä kuinka paljon, miljardeja ihmisiä. Kiva puhua meistä, koska me ollaan ihmisiä. Sitten on eläimet, hyönteiset, kaikki mahdolliset monimuotoiset jutut, meressä elää ja kaikkea. Vummi, täynnä kaikkea. Ja yhtäkkiä sä oot tossa yläpuolella. Katot alaspäin, se omaa kotiplaneettaa. Sä oot lähtenyt seikkailuun jonnekin ihan muualla. Et mitä vittu täällä tapahtuu? Missä vitussa mä nyt oon? Tää on se kaikki fysiikan lait ja kaikki aineet ja molekyylit ja mistä me koostetaan, mitä me ollaan, miten me ollaan eletty, mitä me ollaan nähty, niin se on kaikki tämän maapallon sisällä. Kaikki internetin tiedot, kaikki videot, kaikki dokumentit, kaikki on siellä. Nyt sä oot täällä, yläpuolella, jossain, missä todella harva on käynyt. Todella harva on käynyt siellä, ihmisistä. Sit voidaan mennä myöhemmin videolle, ehkä joskus aikaisemmin. Jotkut on ehkä mennyt sinne avaruuteen. Ehkä joskus on mennyt. Ehkä ne on lähtenyt oikeesti vittuun täällä. Ehkä ne on kehittänyt ne kulttuurin niin hienoksi, sitten on jäänyt jotkut, tiiäks, pyramidit tai mitä on Meksikossa ja mitä onkaan missään, joka puolella. Ehkä ne on jättänyt ne merkiksi sinne, että hei, me lähdetään Orioniin. Kappas vaan. Egyptin pyramidit muodostaa Orionin tähtijärjestelmän. Ja tästä mä en oo ihan satavarma, koska mä kuulin tästä ristiriitaista tietoa. Mä kuulin toisesta lähteestä, että näin on. Toinen lähde sanoi, että ei ole. Ei ole. Mutta, tosta voi tutkia. Joku tähtijärjestelmässä joka tapauksessa on. Sen mä tiedän. Se on niin, niin tarkkaa informaatio. Mutta onko se Orioni vai onko se joku muu? Onko se merkki siitä, että orionlaiset on tullut tänne ja tehnyt sen? Vai onko se, että nyt lähdetään pittu Orioni täältä? Se on meidän seuraava etappi. Jätetään merkki tänne. Ja tajuu jossain vaiheessa. Mut okei, sä oot täällä. Sä oot yksi näistä harvoista, jotka on tässä maapallon yläpuolella. Mä nyt vähän lässäytytään, kun muut on mennyt ihan okei. Onhan meillä näitä avaruusseikkailuja muitakin. Tossa on nyt yksi astronautti. No joo. Sä oot siinä yläpuolella. Katot sun omaa maapalloa. Siellä on kaikki elämä. Kaikki mitä mä oon kokenut nähnyt, se on siellä. Sä et oo kokenut sen ulkopuolella mitään. No sulla on näytetty videoita. No joo, no. Tossa pieni pala. Sit sä katot, että kuinka paljon tuolla on näitä vitun tähtiä. Kato tonne noin. Mitä vittua? Huhhuh. Täällä on tämmösiä valopisteitä niinku... Näitä on niinku enemmän kuin ihmisiä vittu. Näitä on miljardeja. Ja jokainen valopiste... on yksi aurinko. Aurinko on tähti. Tuottaa valoa. Energiaa, lämpöä. Noi on kaikki tähtiä. Tuottaa valoa, energiaa, lämpöä.
Ja niiden ympärillä on sitten taas kymmeni, jokaisen tähden ympärillä useita planeettoja. Niin kyllä se vähän pistää miettiä, että kyllä siellä sitä elämää on, hei. Come on, hei. Come on. Tää on ihan ikuinen väittely, onko se elämä vai ei. Et niinku what? Ei tää meillä on vaan löydetty sitä, mikä on se mielenkiintoinen juttu, koska etäisyydet on niin isoja. Meidän teknologia on jo huonoa. Meillä on käyty jossain. Ehkä meillä ei ole kerrottu kaikkea. Ja sit me lähdetään nyt tutkimaan sitä, että onko ihmiskunta valmis hyväksymään sen informaation, että olemme löytäneet elämää. Ja se elämä ehkä on vieraillut täällä. Mutta se on seuraava video aiheessa, että mitä elämää täällä on vieraillut, minkälaisia avaruusrotuja löytyy. Tää oli se startti tähän. Mitä tuntuisi olla tossa? Lähdössä tutkimaan uutta elämää. Ja sun tiimi on maapallolla. Sulla on ehkä muutama pari kaveri mukana. Siellä on 100 tyyppiä, jonkun screenejä, huutelee sulle ohjeet ja muuta. Ja ne ei oo käynyt tuolla. Ne ei usko, että siellä on mitään. Sä saatat ehkä nähdä siellä jotain jännää. Jos sä kerrot, niin uskooks ne sua? No, kaikki on tapahtunut avaruudessa. Tämä luento käsittää NASAn salaisuudet ja Marsin mysteeri. Mutta valitettavasti tämä eka osa nytten. Meillä on rajattu aika, koska mä en halua tehdä mitään 3 tunnin videoa. Niin mä jaan tämän 2,5 tunnin settiin. Niin teillä on sitä aikaa katsoa. Niin tämä on nyt NASAn salaisuudet. Marsin mysteeri tulee sitten seuraavassa vaiheessa. Mä voisin tosta katsoa. Voisin tosta vetää tuon nyt yli näin. Noin. Toi on seuraava osa. Ja tätä easyä. NASAn salaisuudet 1. Okei, okay, that's cool. Joo, eli täällä videolla kerrotaan vähän siitä, mikä on NASA ja mitä on nämä muut avaruusjaostot. Onhan muitakin kuin NASA, jos porukka miettii, että NASA. Okei, okay, se on yksi suurimmista, mutta yksi tyhmimmistä myös. Mutta meillä on ESA. Mä oon Vesa. Ja meillä on ESA. Eli Euroopan avaruusjaosto. Ja sitten meitä löytyy paljon muita. Kiinan loomaa, Japanin loomaa, Venäjän loomaa, USA loomaa, niin edespäin. Mutta sitten on myös, niinku, ne toimii yhteydessä. International Space Station, niin sitten kaikki on siellä, ne hengaa siellä yhdessä. Sitten siellä on tämä ESA, mikä Euroopan, eli niinku Euroopan nämä jutut tosi yhdessä. Suomikin on mukana avaruusjutuissa, mutta meillä ei ole omaa, omaa sukkulaa, ei olla lähetetty. Ei ole käsittääkseni satelliittiakaan. Otetaan vähän teitä. Mutta, niin. Ja, mun pitää katsoa, että nauhoittaako tämä nyt hyvin, kun mä en tiedä tästä äänenlaulusta. Mutta, kohta selviin. Niin toi. mulla on hyvä päivä. Tuli tossa eilen vähän. Eilen oli viihteellä ja nyt mä oon herännyt ja pirteänä ja iloisena ja lähden tekemään tosissaan näitä videoita. Tää on hienoa, mä nautin tästä. Kuuletteko toi, kun moottoripyörä meni tästä ohi? Nois. Hieno äänenlaatu. Niin. Eli tää videolla kerrotaan sit NASAsta ja muista avaruusjaostosta, mitä on muita kaikki. Sitten lähdetään siihen, että soveleeks NASA jotain? Mitä avaruudessa oikeesti tapahtuu? Tapahtuuko siellä mitään? Häh? Onko se vaan hiljaisuutta? Onko se elämä vai ei? Tai onko se nähty jotain? Onko nähty? Mitä kummaa on Marsin pinnalla? Se on sitten ensi osassa valitettavasti. Marsi menee ensi juttuun. Sitten käydään läpi muutamia astronautteja, jotka uskoo avaruusolentoihin. Niistä kerrotaan. Okei, miksi NASA piip videoita ja kuvia? Miksi NASA sensuroi videoita ja kuvia? Todisteet salailuista. NASA tosiaan niinku never straight answer. Eli ne nyt ei sitä informaatiota tykkää jakaa, kautta ne on keskenään sitä vähän. Keskenään erimielisyys siitä, että niinku, mistä asioista pitäisi kertoa, mistä ei, mitkä on niinku, kielletty, mikä ei, tapahtuuko jossain, tapahtuuko ei. Et ne, siellä on niinku, keskenäistä kritiikkiä taisteluasioista. Et ne ei ole semmoista yhtenäistä konsensusta. Ja sitten jonkunlainen Amerikan valtiohaista rahoittaa suurimmaksi osasta, eikä sitten kokonaan miten se meneekään, niin sieltä tulee jonkunlaiset sitten teesit, että miten pitäisi toimia. Että minkälainen niinku, pitää olla uskottava ja tälleen. Läpä.
Mieluummin ollaan uskottava, kun kerrotaan totuus. Joo, tälleen. Sitten mä näytän teille, mä oon tehnyt koosteen mun mielestä parhaimmista UFO ja UFO kautta avaruusalusklipeistä, nimenomaan avaruusalusklipeistä. Et ne ei oo mitään droneja, ne ei oo mitään säähavointopalloja, ne ei oo mitään niinku, et sä voit selittää, että hei mä tiedän mitä se on mysteeri. Mut hei, are you fucking stupid? Jos se on lentää joku kohde, älykkäästi liikutettu kohde, se lentää tuolla ja se ei ole ihmisen tekemä, niin se on älykkäästi lentävä kohde, joka on jonkun muun tekemä. Jos se on fyysinen objekti, se on jonkun vittu, joku on sen tehnyt, ja jos ihminen ei pysty sen teknologiaan, niin se on joku muu. Vai pystyykö ihminen sen teknologiaan, onko meiltä salottu jotain? Ja miksei, jos se, niin se on vielä isompi kuin se, mitä vittu, meillä pitäisi kaikilla olla vittu ufot nytten käytössä, hei. Come on, bro. Come on, bro. Ja näitä infoja on, näitä on paljon, tiedäksä. Ufoja on vittu, niitä on ammuttu alas, niitä on tutkittu ja niin se teknologia on halus. Meillä olisi nyt jo, jos ne olisi niinku julki, niin meillä olisi kaikilla ufoja jo. Mutta on niin kiva myydä noita autoja, kun niissä on niin paljon massia. Tämä on nämä monitahoisia juttuja, tiedäksä. Meillä on niinku, yhteiskunta on vähän niinku jäljessä, tiedäksä, asioista. 50 vuotta teknologiassakin. Ainakin. Joo, eli mä näytän tosiaan niitä parhaimpia ufa-avaruusklippejä tässä myös. Sitten hämmentäviä avaruusvideoita. Näkyykö videoilla avaruusaluksia? Ja mä mietin sitä, että pitäisikö mun jakaa tää. Mä pistän sen kyllä tähän NASAn avaruussalaisuudet läpilävää, mikä tästä tuleekaan. Niin, no näitte sen titlän tossa. Niin vielä vähän kesken, kun mä kuvaan. Aina mietin samaan aikaan, mitä mä voisin tehdä jonkun paremmaksi. Mutta. Niin mun flunssa ei muuten kuule tästä läpi, mikä on hieno juttu. Mutta hämmentäviä avaruusvideoita. Näkyykö videolla avaruusaluksia? Elikkä avaruudessa on kuvattu videoita, jossa lentää avaruusaluksia. Me voidaan sanoa niitä vaikka jäähilealus tai virhelinssissä alus. En nyt tiedä mikä alus, mutta alus. No kaikki aluksia. NASAlla on erilaisia selityksiä näihin, johtuu keneltä kysyy. Se on kiva kuulla se kriittinen kulma aina sieltä uutisesta, että ei tämä nyt mitään ole kuitenkaan, hei. Eihän me nyt tässä mitään. No, en minä tiedä, hei. No on se nyt jotain ehkä, mutta ei me nyt puhuta tästä asiasta. Emme ole valmis julkaisemaan tätä informaatiota silleen, että olisimme kaikki samaa mieltä, että kyllä. Lähemme tutkimaan, mitä ne on. Zoomamme sinne, mitä ne on. Oho, lähetys katkesi, ette näe, mitä teemme täällä. Joka on yleistä. Jos olette seurannut NASA-live-lähetyksiä, mä tuun näyttää teille videoklippejä myös niistä, että oh, siellä näkyy tämmönen avaruusasema. Taustalla on joku objekti. Oho, lähetys katkesi. Oho, virhe. Siitä voi laistamaan mieltä, miksi lähetys katkee, mutta kyllä niin vittu se informaatio on, mutta en tiedä miksi mennään näin. Sitten mä kerron myös, tässä tulee tiedemies David Serranan tulkintaa avaruusvideoista. Hän on tosiaan tiedemies, hän on tutkinut näitä avaruusvideoita, mitä siellä lentelee. Ja hän on sitä mieltä, että hän on sitä mieltä. No, tuutte näkee tässä, mäkin spoiler alert. Kyllä, avaruusaluksia. Maapallon ohi lensi hiljattain mielenkiintoinen selittämätön objekti. Joo, olette varmaan tässä kuukauden aikana tullut ihan Suomenkin mediassa juttuu siitä, että kometta, joka ei käyttänyt kometan tavalla. Kometta. Miksi vitus täytyy käyttää semmoista termistöä, joka on virheellistä? Mä en tajua vittu. Onko tää niinku mediajuttu, eikö Iltalehti ja muut osaa käyttää, vai mikä juttu siinä on, että ei osata puhua asioista niiden nimillä, hei? Tai jos puhutaan jollain nimillä, niin sanotaan vaikka vittu, että ei tiedetä. Kun se, että sanotaan komentaksi semmosia, mikä ei ole kometta. Koska tuolta on tullut toisesta tähtijärjestelmästä tänne semmonen pitkulamuotoinen, sikarimuotoinen iso objekti. Näissä UFO-videoissa niin sikarimuotoiset UFOt on myös, mä en nyt sano, että yleisiä, mutta joskus ne oli 70-luvulla, niin niitä nähtiin niitä videoillakin. Niin. Sikarimuotoinen objekti
tulee toista ajatiedosta tänne, sitten se kääntyy, lähtee kääntyy ja sitten menee toiseen suuntaan. Tai näin on sanottu, että se kääntyy. Mistä vitus me tiedetään, mihin se menee, jos se on avaruusalus? Come on bro, hei. Ja se onkin jännä juttu, pitää seurata, että lähteekö se sitä ennustettua reittiä, että okei, Jupiteri vetää puolensa, menemme vetovoiman mukana tähän suuntaan. Jos se ei menekään, niin voimmeko selittää, emme. Selittämätön ilmiö. Mut joo. Mielenkiintoinen selittämätön objekti. Eli tässä oli tosiaan uutista ja juttua, ja mä tästä näytän teille, ja tää on sellainen, mitä mä en ole hirveästi researchannut, mä oon lukenut pari juttua siitä, mutta mä haluan nyt, mun on tässä screen recordi päällä, niin mä voin mennä lukemaan teille asioita samalla, näyttää teille juttuja. Joo. Alright, let's go. Deeper. NASA ja muut avaruusjaostot. Joo. Eli NASA tulee sanoista National Aeronautics and Space Administration. Okei, joo. Eli se on Yhdysvaltain liittohallituksen alainen ilmailu- ja avaruushallintovirasto. Vastuussa Yhdysvaltain avaruusohjelmasta ja siviilmailun tutkimuksesta. Eli ne tutkii sitä, mitä avaruudessa tapahtuu, ja ne antaa meille sen informaation, mitä avaruudessa osan siitä. Ja koittaa kovin löytää sieltä elämää, ja itse asiassa, oletteko seuranneet lähipäivänä uutisia? Venäjä on löytänyt jotain bakteereita. Avaruus, mikä se nyt oli, sukkula vai satelliitti pinnasta, on löytynyt bakteereita, mitkä elää ja selviää avaruuden julmissa olosuhteissa, niissä erilaisissa, onko siellä nyt kylmä, mikä se lämpötila siellä on, johtuu kuin lähellä olemme aurinkoa. Mutta kyllä, sieltä on löytynyt bakteereita, eikä vittu ole eka kerta. Näitä on myös löydetty Mars-meteoriiteista, mikä on Mars-meteoriitti. Joo, kivi, mikä on Marsista. Miten se on sitten tullut maahan? No, se on varmaan sitten... mä en oikeastaan tiedä. Mun kuulostaa vitun tyhmältä se, että... Okei, no Marsiin on suu joku vitun iso meteoriitti. Siellä tulee niin kova räjähdys, että avaruuteen asti lentää kiviä siitä. Sitten ne lähtee seikkaalle tuonne vetovoimien, lähtee kiertää sitä Marsia. Jossain vaiheessa ne sitten päätyy maahan, koska vetovoimat aiheuttaa sen efektin. Ja sitten se meteoritti lentää tänne. Tai sitten sieltä on käyty hakemaan niitä kiviä, kun siellä on niitä rovereita. Niin mutta käsittääkseni on myös näitä meteorit, mitkä on tullut tälle. Niin kuitenkin avaruusta tulleita meteoreita. Rettejä, niin niistä on myös löydetty bakteerielämää. Ja siitä ovat sitten tutkijat kiistelleet, että onko se näyte kontaminoitunut. No vittu, oletko itse tutkinut? No en ole, mutta olen hyvin kriittinen asiasta. Ja kyllä, kaikki toimenpiteet on tehty niin kuin on pitänyt tehdä. Ja kyllä, sieltä on löytynyt jonkinlaista elämää, bakteerielämää, mitä ei ole maapallolla. Ja näitä on useampia tapauksia. Ja myös NASAn rover on tutkinut jotain kivikappaletta, missä on selvästi jonkinlaista bakteeritason elämää kautta fossiileja, mitkä viittasivat siihen, että siellä on joskus ainakin ollut elämää, niin niissä roverin kuvissa näkyy se palanen, ja sitten kun se tulee sieltä maapallolle, niin NASA julkistaa sitä uuden kuvan myöhemmin, niin siitä on semmoinen kappale vedetty vittuun niin sanotusti, sahattu irti tai mitä ne on tehtykään. Että sitä ei ole haluttu näyttää. Mutta joo, näin NASA toimii. NASA edeltäjä on ollut vuosina 15-58, 1915-1958, on ollut National Advisory Committee, eli NACA. Se on ilmailun tutkimuskeskuksen verkosto. Siitä se on niin kuin lähtenyt, avaruus, tutkiminen. Ei mennyt kauhean paljon tällä aikajanalla olla seikkailtu avaruudessa. Täällä meidän, niin, meidän jutuissa, missä julkisesti tiedetään, missä meillä koulussa kerrotaan, mitä netissä lukee, Wikipediassa, historiankirjassa, muissa. Niin, tää on niinku me ollaan ekaa kertaa nyt, tosta niinku lähti. Muutamia NASAn avaruusohjelmia. Merkuri. Se on ollut vuodesta 58 eteenpäin ja on... Sen tarkoituksena on ollut lähettää miehitetty alus maata kiertävälle radalle. Eli on tarkoitettu, että me saadaan alus tuonne maata kiertävälle radalle. Me ollaan tajuttu, että me lähetetään se tuonne, niin se kiertää sitten meidän maata ja
Tällä. Ja siinä ollaan onnistuttu. Okei, me saatiin alus sinne. Sitten on Apollo. Mä uskon siihen, että kuusi on käyty jo tälleen, mutta usko siihen, että onko siitä antu oikein informaatio, mitä videoja meillä on näytetty, mä en tiedä, onko ne aitoja. Mä en oikeasti tiedä. Mä oon kriittinen. Sori, että on kriittinen. Jotkut uskoo, että on. Ja mä en oikeasti, siis ne voi olla myös aitoja videoja, mutta niissä on niin paljon hämäryksiä, että mä oikein tiedä, mihin uskoo nykyään. Tai muutenkin tää... Meidän maailma on niin sekaisin muutenkin, me oikeasti me ollaan menossa vasta eteenpäin. Aina me mennään. Apollo. Vuonna 1961 ja 1962 välillä toiminut ohjelma, jonka tarkoitus oli taas lähettää miehitetty lentokuuhun ja takaisin. Ennen Neuvostoliittoa. Eli me lähetettiin sinne semmonen vitu. Neil Armstrong. Kohta kerrotaan Neilasta vähän lisää. Neil Armstrong. Ai ja tulee mieleen toi mun treenivalmentaja. Neila, mikä se sukunimi oli? Neila Ray, joo. Silloin hyviä ohjelmia. Mä oon netistä katsonut niitä. Teen näin ja on tehnyt peräs. Kyllä mä sitä vähän paljon viikon jaksoin treenata. Pitäis uskus lähteä uudestaan. NASAn tarkoitus. NASAn tehtävä on tutkia avaruutta ja tehdä yhteistyötä muiden avaruusjaostojen kanssa. NASA on useasti koittanut löytää todisteita maan ulkopuolisesta elämästä. Mutta tällä hetkellä teknologiatutkimus ei ole nyt tuottanut sellaisia tuloksia, että voitaisiin sanoa, että okei, no siellä ne hengailee ja käytiin morottaa, pistettiin high fiveista. Plus, koska meidän teknologia on sellaista, ja me voidaan nyt kauheasti zoomataan nyt tuonne jonnekin, ja ollaan käyty tiettävästi kuussa, ja roveri on ollut Marsissa, mutta no vittu, onpa siinä monta planeettaa. Hey, come on, bro! Tuolla on niinku lukematon määrä planeettoja, plus se, että onhan kuukin aika iso, tiiäks, niin kestää vitun kauan niinku kävellä se ympäri, jos siellä on joku mato jossain, niin missä menee? Mato. Okei. Okay. NASAn suuria päähahmoja toisen maailmansodan jälkeen ollut tämmönen entinen natsi Werner von Braun. Kova äijä. Sieltä pakeni tosiaan niitä natseja silloin toisen maailmansodan jälkeen. Niin suurimmat tiedemiehet meni Amerikkoihin sitten ja päätyi NASAlle töihin. Ja tää on yksi isompia henkilöitä, mitkä on vetänyt oikeasti NASA eteenpäin. Että me ollaan oikeasti sitten päästy käymään jossain varuudessa muuta. Että ehkä ne halus oikeesti vittuun täältä. Mutta Werner von Braun. Joo, kova ja Werner von Braun. Hän on ollut mukana tosiaan Yhdysvaltain ensimmäisessä... Hän oli mukana Yhdysvaltain ensimmäisestä satelliitista Explorer 1 lähtien. Aina avaruussukkulaohjelmaan saakka. Erityisesti hän oli Apollo-ohjelman kuuraketti Saturn V:n pääsuunnittelija. Eli hän on kehittänyt näitä vitun kovia raketteja. NASA on ottanut paljon kritiikkiä ja siitä, että ne on salaillut tutkimuksia, videoita ja hävittänyt materiaalia. Oho, ei meillä ole kuin miljardien biljoonien budjetti, niin oho. Me ostetaan VHS yli silti. Ostaa vittu toinen VHS, ei nyt paljon maksa nauhoita. Kerrotaan tästäkin lisää kohta. Joo, ei asioiden salattuja asioita jätetty selittämättä ja jonkinlainen konsensus sieltä on tullut se, että tietty lainen, vaikka siellä keskenään on eri mieltä, mutta kuitenkin. Kirjoitan tästä lisää pian. No niin, sitten me mennään vähän eteenpäin asioissa. Hei. Mulla on nyt tää välistä yksi slaidi. Aivan. Tässä on tulevaan videoon tulee. Mä nyt käyn nää kaikki läpi. Joo. Tää on tulossa tulevaan videoon, jos mulla on rahoitusta, koska mä haluaisin tosiaan paremman mikin, niin millä voisi vähän parempi äänenlaatu. Ja muuta kalustoa, mitä mä tarvitsen, ja plus mä haluan itselleni käyttörahaa, koska mä oon kusipää. Niin oota sitten, onks tää vähän minustoin. En mä tiedä, on selvä. No kuitenkin, niin tulevilla videoilla mä tuun kertoa myös Starchildin avaruusolennon ruumiin tapauksesta. Ja perusta löytyneistä avaruusolentojen ruumiista, mahdollisista sellaisista, onko ne feikkejä, onko ne aitoja, mitä tutkimukset näyttää, ketä niitä on tutkinut, niin edespäin. Sitten mä tulen kertoa australaisen pojan kuvaamista hämmästyttävistä avaruusolentovideoista. Ja sitten mä tulen kertoa Phoenixin valoista muun muassa, ja paljon kaikkea. Mutta mennään nyt tässä eteenpäin, koska te haluatte, me ollaan vasta niin alussa. Hey, come on bro, let me in, next.
Mitä muita avaruusjärjestöjä sitten on? Kuten mä aluksi kerroin, näitä on useita. Muun muassa Suomi toimii Euroopan avaruusjärjestön ESAn alla. Ja suurimpia avaruusjärjestöjä muun muassa NASAn ja ESAn lisäksi on CNS, eli Ranskan avaruusjärjestö, JAXA, jaksan, Japanin järjestö ja Venäjän avaruusjärjestö on Roskosmos. Eli Roskosmos. Oma osa on myös Saksalla ja Hollannilla. Et, siis näitä on oikeasti, näitä oli joku varmaan 50 eri maata, 30 eri maata, mitkä jollain tavalla niin kuin, on toiminnassa näissä avaruusjutuissa. Joko tekee teknologiaa tai omat avaruusalukset löytyy ja mitä kaikkea. Näissä avaruusjärjestöjen lokoissa esiintyy tämmöinen sama mystinen teema. Eli näissä on tämmöinen jonkinlainen ympyrä tai lentävä objekti. Niin kuin tuossa NASA-logon taustalla. Tuommoinen lentää tuommoinen ympyrä. Tässäkin on tämä ajan. Vaikka se on niinku jonkinlaista tämmöistä ympyrää. Tuossa jaksossa nyt ei hirveästi se jaksanut olla mukana. Intia nyt on Intia, kun se on aina Intia. Ja sitten toi kolmiomuotoinen reitti tai objekti tai niin. Täällä on, Kiinassa on tommonen, no kolmiomuotoinen avaruusalus. Tossa on Nike-logo. Toi on pentagrammi ja toi on sit bumerangi. Ja no kaikissa on tommonen kuitenkin. No, NASAn logosta selitetään se silleen, että mitä noi on? No tää symboliikkaa, no on okkultismi, illuminati. Itse asiassa Illuminatin pyramidi, sehän lähtee tästä NASAn kolmiosta alun perin. Eikä me. No mutta siis joo. NASAn logosta selitetään silleen, että tämä punainen juttu, tämä kolmimuotoinen tämmönen fum bumerangi, niin se tarkoittaa sitä, että lähdemme avaruusmatkalla matkalle ja palaamme takaisin kohteeseen. Ja sitten tämä kuvaa sitten taas, muistaakseni, maapallon kiertoa. Tää ympyrä. Mut se löytyy Wikipediasta, voitte sitten lukea. Lahjoittakaa mulle massia, mä voin teille kertoa niin, että teidän tarvitse tehdä tutkimustyötä itse. Kannattaa myös tehdä tutkimustyötä itse. Se on tosiaan todella tärkeää. Ja mä korjaan mun video. Onko se nyt keskenään? Come on bro. Mä tarvitsen isomman budjetin. Mä tarvitsen tänne 3 neuvoantajaa. Mieluiten kauniita naisia. Sitten, tai rumimiehi. Hyvä kontrasti olisi kyllä. Okei, mä mennään eteenpäin sitten. Salaliiko NASA ja muut avaruusjärjestöt jotain? No, olisiko se mahdollista? Ja mitä avaruus oikeasti tapahtuu? Come on, what? Tapahtuuko siellä mitään? No okei, NASA. Tähän väliin, NASA, Never a Straight Answer. Muun muassa tämä kuuluisa, Suomen kuuluisi ufo-luennäitsijä edesmennyt, Rauni-Leena Luukane, Kilde, lääkäri. Lääkäri oli luennoitsija, mitä kaikkea, paljon merittäjä, tosi ammattilainen, ollut kiertänyt paljon, niin kuin mä kerroin tuossa aikaisemmin. Niin hän on sanonut myös, että NASA, never a straight answer. Tämä on tämmöinen aika vanha läppä, mikä liikkuu näissä ufo-piireissä. Ja jos oikeasti niin kuin lähetetään näistä meriteistä, koska ihmiset tykkää sitä, että okei, joku on jossain alansa ammattilainen, se on oikeasti tehnyt tutkimusta, se on käynyt koulut ja kaikkea. Niin jos oikeasti lähdetään tutkimaan näitä, niin mikä olisi, niin kuin, olisiko ydinfyysikko, mikä olisiko, mun mielestä ydinfyysikko olisi aika niin kuin, kova juttu, että olisiko siistiä, että niin kuin, ydinfyysikko, mieti kuin älykäs sen pitää olla. Mulla tulee Facebookin viesti, on kulma, nyt näette, Annan pientä otsaa tuossa, kaverini Anna. Nyt mysteeri, ketä Anna hän on. Mut joo. Niin no, mun mielestä olisi aika kova meritti, jos olisi joku sellainen ufo-tutkija, mikä olisi ydinfyysikko. No ei meitä löydy kuin yksi, Stanton Friedman. Kovin ufo-tutkija, paljon jakanut informaatiota, että oikeasti hei, come on, siellä nyt on elämää ja kirjoittanut monta kirjaa. Kirjoittanut muun muassa tämmöisen kirjan kuin Science Was Wrong. Tässä on aika monta juttua, sit miten tiede oikeasti ihan päin vittu ollut. Ja tieteen tarkoitushan on kehittyä nimenomaan. Mutta se, että niinku, ei meidän niinku, tiede ei ole vieläkään sen niinku, huipputasolla. Ei me vieläkään tiedä täysin kaikkia asioita. Ja tästä esimerkkinä se, että joskus tiedemiehet oli sitä mieltä, kun Wrightin protestit oli kehittänyt ekan prototyypin. Ne oli todistanut, että ne on pystynyt lentämään. Ne on käynyt sitä, jakanut sitä eteenpäin ja informaatioon, niin
kauhea kiistely tullut siitä, ja tiedemiehet on oikeasti sanonut, että ihminen on liian painava, ei se pysty lentämään. Et me ollaan tehty laskelmia siitä, että okei, lintu lentää tyyliin tälleen, mutta ihminen on liian painava, niin se ei voi samalla tavalla niin kuin lentää ja bla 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 bla. Mutta mitä kävi? Okei, tiede oli väärässä. Se yleinen konsensus oli, että ihminen ei voi lentää. Tai ainakin monet oli sitä vastaan sitä asiaa tiedepiirissä. Ja sitten, mitä kävi? No nyt meillä tuli lentokoneet, ja nyt me ollaan vittu avaruudessa asti. Hei, come on bro! Et se, että niinku yleinen konsensus on joku tai jossain joku kauhean vastustus, niin ei tarkoita, että asiat olisi epätodellisia. Et niinku ihmisen on ollut mahdollista lentää koko ajan, jos se teknologia olisi ollut vaan käytössä. Ja se, että jos meillä on joku luonnon tai joku tieteellinen kaava, jossa se kieltää jonkun asian, että okei, nyt tämä ja tämä ei toimi, niin se ei tarkoita sitä. Ja sitten jos joku saadaan joku toimimaan, niin tai jos vaikka, no okei, tästä voisi mennä niin pitkälle, mä en nyt jaksa paasata, koska no on taas tulevia videoiden aiheita. Vähän niinku ohjaan teitä myös tuleviin videoihin, koska niistä tulee käsitellä näitä paljon. Voitte ehdottaa, mistä mä haluan tehdä videoita, tai mistä te haluatte, että mä tekisin videoita, koska mulla on paljon aiheita. Paranormalblogi.net, sieltä löytyy, mä voin tehdä vaikka niinku, no ennen unet. Sitten niitä mä en ole hirveästi tutkinut, mutta astraalimatkailu olisi mielenkiintoinen, avaruusolentorodut, kanavoinnit, että niinku mennään tosi diipiksi siinä, että onko, mitä, jos niitä avaruusolentoja, mitä ne on meille kertonut, mitä niiden kanssa on keskusteltu, minkälaisia kulttuureja siellä on, koska niitä oikeasti vittu on. Mä ainakin uskon, en mä itse ole nähnyt, on mä nyt vähän seikkaillut tuolla jossain, mutta mä olen silleen, että oliko se nyt unta vai ei, oliko se unta, että mä herään mun sängystä, mut viedään ikkunan läpi avaruuteen. Oliko se unta, todentunut unta, vai oliko se oikea kokemus? Mä en vieläkään tiedä. Ja tavallaan se pitää mut niinku järjissään kuitenkin. Koska sit mä voin olla täällä ihan normisti, että joo, no, näitä on kiva tutkia, tiiäksä nyt. Jos kaikki olisi valmiiksi, niin moni tarvitsisi tutkia ja katsoa tätä informaatiota. Et ihan hyvissä mennä. Niin, salaa, eikö näissä muut avaruusjärjestöt jotain? Mitä avaruudesta oikeasti tapahtuu? Ihmiskunnan historiassa on useita esimerkkejä siitä, että yritykset, jaostot ja jopa valtiot on valehdelleet ihmisille. Monet muun muassa sijainen valheista ja salajuista on ollut todella suuria. Salaista tietoa vuodetaan julkaistujen dokumenttien muodossa yleensä noin 50 vuoden välein. Mutta CIA ei on oikeasti ollut vitun niinku CIA. Se on vaan iso järjestö, mikä on niinku rahoitettu, mikä toimii omien lakien alaisuudessa. Se ei toimi todellakaan mitään Yhdysvaltojen alaisuudessa. Vaikka sen pitäisi kai noudattaa, jos ne Yhdysvaltain kansalaisia asuu siellä ja tekee niinku, niiden pitäisi noudattaa niitä lakeja, mutta mä en tiedä, onko siellä jotain loopholeja sitten laissa. Mutta CIA on muun muassa tehnyt ihmiskokeita ja tutkinut, miten ihmisiä voidaan kiduttaa, miten niistä saadaan tietoa irti ja kaikkea tämmöistä näin niinku tosi epäeettistä toimintaa. Ja siitä on sitten tiedetty yleensä 50 vuoden välein aina vuotaa näitä tietoja, mitä on tehty jo aikaisemmin. Koska ehkä se on sitten, ketä ei enää kiinnosta, kun ne tyypit on kuollut, niin ei ne tarvitse mennä, voidaan laittaa linnaa enää ja niin edespäin. Aika järkevää. Mutta näin se menee. Ja tämä on ihan fakta, tämä ei ole mitään salaliitto teoriaa, vaan tämä on täys fakta. Moni salaliitto teoria, mikä on ollut salaliitto teoria, on faktoja. Okei, voidaan käyttää salaliitto teoria. Mutta teoria on itse asiassa tieteellinen termi sillä, että on joku tutkittu prosessi ja niin edespäin. Mä en jaksa lähteä siitä selittää sen enempää. Mutta monet salaliittoteoriat on ollut faktoja oikeasti ihmiskunnan historiassa, valtiot ja yritykset ja tämmöiset, niin ne on oikeasti valehdellut ihmisille ja salaillut tietoa. Se on ihan yleistä juttua. Että meistä ketään ei ole täydellinen, pitää antaa anteeksi. En mäkään aina kaikkia kerro mun salaisuuksia. Salaista tietoa vuodetaan tosiaan 50 vuoden välein. Siinä on julkaissut muun muassa tässä hiljattain, eli vuonna 2017, jos katsotte tätä, jos katsotte tulevaisuudessa tätä, niin katsotte vaikka vuonna 2020. Tämä on luultavasti, katsotaan tosi paljon tätä. Nyt on semmoinen buumi menossa kyllä. Mä oon ainakin tekemässä tämmöistä buumia. Ja me ollaan kaikki tekemässä tämmöistä buumia, koska nämä asiat kiinnostaa meitä. Ne on julkaissut yli 12 miljoonaa sivua ennen salassa olleita asiakirjoja. 12 miljoonaa vitun sivua. Näissä sijaan julkaisemissa asiakirjoissa on kerrottu muun muassa telekiinettisistä ihmisistä. Eli ihmisistä, jotka pystyvät mielellään niin kuin, siirtämään objekteja. Nyt olisi niin kuin randios, se ihmis randios nyt jo polvilla ja miljoona dollarin kädessä. Teikit, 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 mutta ei. Randi on niin hyvä, sehän on
Tässä kusettaja sää ja... En mäkään, niin kun, jos mulla olisi tommonen juttu, että mulla olisi joku 1 500 000 tili, niin... En mä nyt mielelläni sitä 1 000 000 välttämättä antaisi. Plus se, että miten ne tutkimukset tietää, miten hänellä pystyy todistamaan jonkun hänen omien juttujen mukaan sitten juttuja. No, mä Randikin olisi tulevaisuuden aihe sitten. Jos tiedätte James Randin, niin hänellä on tosiaan se 1 000 000 dollarin haaste siitä, että ihminen, joka todistaa hänen jonkun yliluonnollisen sen jutun, niin on sitten, hän on hänelle 1 000 000 sitten auki. Mut joo, jos teillä on jotain, niin lähdetään ottaa massi. Mä en tiedä, hyväksytäänkö avaruusolentoa, koska sehän on hyvin luonnollinen, että avaruus on elämää, ja mikä on yliluonnollista, niin siitä voidaan kiistellä, koska periaatteessa jos joku ennen tunnettu harvinainen ilmiö todistetaan sitten, niin se on, sittenhän se on luonnollista yhtäkkiä, niin jos se on todistettu, niin voiko siitä maksaa? Mutta siellä on tosiaan ollut todella kiinnostunut ufoista ja tämmöisistä, teille kaikista yliluonnollisista asioista. Et siinä on aina leffoissa asia ja on semmoinen pum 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 pum, me sen aina selvittää iso rikosta, pankkiryöstö tapahtui. Menkää poliisi, vittu, me ollaan CIA, ja sit nyt tää asia on meidän alla nyt, me hoidetaan tää tilanne. Tää niinku FBI ja tälle. CIA on vähän samanlaista sarjaa. FBI on myös julkaissut UFO-asia, kirjoitetaan ihan vitusti. Niitäkin löytyy. Menkää sivustolle paranormaaliblogi.net, jossain vaiheessa videon jälkeen, tai tässä välissä tuutte jatkaa. Sieltä löytyy tosiaan info näistä julkaisuista. Siellä on linkit sinne CIA:n ja FBI-sivustolle. Ja siellä on kaikkea muutakin ja tällainen. Näissä asiakirjoissa, mitä julkaistiin se tänä vuonna 12 miljoonaa vitun sivua, siinä on aika paljon lukemista. Mä en ole itse asiassa sorsettanut niitä. Se on se pohjalle tiedon lähde. Mä oon vaan sorsettanut tätä, mitä muut on sorsettanut. Elikkä tässä on Iltalehden artikkeli siitä muutamasta Suomen ufo-havaintoja, niin se on muun muassa ufo-havaintoja Suomesta vuodelta 54. Kato nyt, mitä mä sanoin, 50 vuoden jälkeen aina julkaistaan sitä informaatiota, mitä ei silloin uskallettu sanoa. Niin kuin niillä on joku sellainen vitu kaava, mikä se 50 vuotta nyt on. Onko se joku, että kun, jos ihmiset pystyy aikamatkustamaan, niin siinä on se 50 vuoden spänni, niin voidaan nyt kato laittaa se, niin ei ole vastustamista. No joo, en mä tiedä, mutta... Joo, ne tekee tällä. Mä en voi siihen mitään. Eli tämmönen hopeinen lentävä lautanen, hopeinen jalkapallo, on nähty Helsingin yllä vuonna 54. Ja siitä on tosiaan sitten ollut lehdissä ja jopa CIA ei on sorsettanut tätä asiaa. Hän on, CIA ei on ollut todella hän, ketä on CIA. Semmoinen jaosto, niin se on ollut hyvin kiinnostunut tästä asiasta. Salaileeko sit NASA CIA:n tavoin jotain ja miksi se tekisi niin? Tähän on vaikea antaa suoraselitteistä vastausta, mutta Rauni-Leena Lukenen Kilden mukaan salailun voi olla poliittisia, uskonnollisia ja muun muassa teologisia syitä. Yhteiskunta ei ole ollut vielä valmis vastauttaa totuutta siitä, että sensorit, joka tulisi muuttamaan muun muassa uskontohistoriaa, mistä mä eli se, että okei, avaruusolentoja on ollut koko ajan olemassa ja niin mitäs sitten, ootas nyt. Ai ne on ollut, no seikkailu tämä on ollut tuolla jossain. Miksi meidän historiakirjoissa ei kerrota, no vittu vedetään uusiksi ne. Ei se nyt ole iso juttu, hei, come on bro. Ja niin on, no, sitten no meidän pitäisi, mitä sitten jos kun Raamatus lukee, että Jumala loi ihmiset ja tällä, niin onko sitten, mitä ne avaruusolento, onko se nyt vittu luonut kaiken sitten? Ja ketä se Jumala nyt sitten on? Mitä ne avaruusolento on? Ketä meidät oikeasti luonut? Tästäkin on monia eri teoreita. Sekin on tulevia videoja. Ketä on luonut ihmisen, miten se on luotu? Tää luonnon tosiaan tulee näkee sitten todisteita viitteitä NASAn ufosensuurista ja salailusta. No niin, nyt mennään tähän neilaan. Tää on toinen neila kuin se, mistä mä puhun. Mut kuitenkin, tää on neila myös. Neilahan toisinpäin alien. Et jos teidän mamman nimi on neila, niin se on alien. Se ei oo oikeesti teillä mitään sukua, mut... Eikä... mut joo. NASAn astronautti Neil Armstrong oli ensimmäinen ihminen kuun pinnalla. Elikkä Neil A, alien, on toisinpäin luettuna, on siis käytännössä ensimmäinen alieni, eli muukalainen kuussa. Se, että toiselta planeetalta tulee tänne avaruusolento, avaruusihminen, tai avaruustähteläinen tulee tänne.
Niin, sitä sanotaan alieniksi, eli muukalaiseksi, koska se tulee jostain muualta. Niin, kappas vaan, ensimmäinen ihminen, joka oli kuussa, oli Neil A. Eli maapallon muukalainen. Maapallolta kuuhun, niin se oli kuussa muukalainen. Ensimmäinen ihminen. Nimi on tässä yhteydessä enne, mutta ei nimi miestä pahenna. Neil A. Alien. Eli se on tosiaan, Neil piste A on Alien, toisinpäin koko nimi Neil Armstrong on Norge Mr. Alien. That's how it goes. Elämä on vittu totuus. Ei, mikä se, miten se meni se lainaus? Elämä on mysteeriä kiinnostavampaa. Ei se nyt niin ollut. No se on se. En mä tiedä, joku tämmönen. Kun te tiedätte, pistäkää kommentteja. Tidittinin. Hei, come on bro. Slidey. Oh. Marssi me skipataan. Dodi, let's move on sitten. Jatketaan. Vähän happea taas tässä olisi. Tuntuu hyvät. Happy on always good. Ei maksa vielä mitään. Joo, ja sitten vähän tosta viitteitä ja todisteita ufototuuden salamisesta. Onko avaruudessa elämää, josta meidän ei haluta tietävän? Meidän ei haluta tietävän josta. Tai sit siellä mä oon niin dumbfuckeja, että ne vaan niinku... Ei vaan pysty näkee sitä, mikä on silmiä edes, en mä tiedä. Mietitään vähän tätä aihetta. Niin, että onko se nyt NASA, onko se nyt, mitä se sitten on salaillu? No. NASA nyt on vähän NASA. NASA vähän NASA. Vielä on paljon skarppaamista, hei. Vuonna 2015 on löytynyt tämmösiä edesmenneen työntekijän varastosta kellarista on löytynyt tämmösiä vanhoja tallenteita. Osa näistä on merkitty Pioneer 10 ja Pioneer 11 aineistoksi. Ei näitä NASA noita avaruusprojekteja. Pioneer 10 ja 11 tutki aikoinaan Saturnusta ja Jupiteriin. Osassa nauhoista ei ollut sit ollenkaan merkintöjä sit taas. Osassa oli Pioneer 10, osassa oli Pioneer 11. Osassa ei ollut mitään. No, videot sit pyydettiin nähtäväksi. Että tota, voisiko NASA vähän näyttää, mitä sieltä löytyy. Ja muut NASA sitten vastasi, että fuck you, me nyt määrätään nämä tuhottaviksi. Se, että tuosko NASA ne oikeasti vai ei, mä en tiedä. Mutta niiden vastaus oli, että me ei näytä teille yhtään mitään, että ne on nyt tuhottu. Me määrätään, ne pistetään nyt vittu jyrään, ne on niin vanhoja paskoja videoita. Ei niillä ole mitään historiallista arvoa. Vanhoja pätki. Mitä vittu? Mä en ymmärrä tätä NASAn toimintaa. Ne väitti, että ne on niin huonossa kunnossa ja että niissä on vähän jotain hommia tai muuta. Luultavasti osas olikin, mutta olisi kiva, jos sieltä olisi koitettu palauttaa jotain edes jotain, niin kuin, että mitä silloin on tehty, koska no, olisi tosi siistiä nähdä sellaisia vanhoja videoita. Tässä on uutinen tosiaan, tämä Science-sivusto, en muista mikä tämä oli, science.net tai joku. Kuitenkin, niin tässä oli uutinen muun muassa tästä. Tässä näkyy tosiaan kuvassa tämmöiset isot laitteet, millä on toistettu niitä nauhoja. Ja tota, on no, tää aika vanhaa teknologiaa, noin painaa jonkun auton verran noin laitteet. NASA ei kiinnostanut nämä laitteet ollenkaan, että ne vei vaan ne nauhat sieltä piiloon, mutta ne... NASA sanoi, että se emme ole mikään muuttofirma. Joo. Nääkin olisi historiallista arvoa. Vois pistää. Vien ne vaikka jonnekin museoon, että come on, hey bro. Vai NASA, why you did this? Tosiaan tämmösiä nauhoja sieltä löytyi tommosissa purkeissa ja siellä on kaikkea matsku. Oli. Ehkä vieläkin on jossain piilossa. En tiedä. Mutta on NASAn tapa tosiaan toimii. Okei, mietitään sitten seuraavaksi. Mikä teidän mielestä on kaikista historiallisin tapahtuma avaruushistoriassa? Oh, joku voisi sanoa, että se kun ihminen pääsi eka kertaa avaruuteen, että päästi avaruuteen, okei. Okay. Mutta mun mielestä ainakin tämä, kun mentiin kuuhun, niin se on se kiistelyyn ja kiinnostavin asia. Ja ihmiset on siitä ollut tosi skeptisiä ja kriittisiä, että onko me on käyty kuussa, onko nämä videotaitoja ja muuta. Niin olisi se hienoa lähteä tutkimaan sitä, että alkuperäiset videot, otetaan ne, tutkitaan niitä. Alkuperäiset lentotallenteet, nämä datat, tutkitaan niitä. Niin, no lähdetään katsoa, että miten me edistytään asiassa. Oho.
That's how NASA does. NASA nauhoitti historiallisten kuvideoiden päälle, koska 1988-luvulla oli pulaa tyhjistä nahoista. Tässä on miljardien budjetti, kamoa, he mullakin oli VHS-kasetteja lapsen, mä nauhoitin ja sitten välillä mä nauhoitin päälle, mutta yleensä mä ostin vaan uuden kasen, tai mutsihan mun toimintaa silloin rahoitti lapsena, hei kamoa. Lähettäkää teki mulle, heittäkää yhden kaljan verran tai muutaman kahden verran, tai jos olette rikkaat, niin pistäkää 100 euroa. Mä lupasin ottaa ne bitcoineihin, mä mistä ne nostaa arvoa. Ja teen niillä hyvyyksiä sitten kehitän tätä projektia tämä. Mutta NASA on nauhoittanut niiden videoiden päälle, niillä on miljardi budjetti. Ja mulla oli sentään vähän niinku pienet budjetit. Eikä pelkästään niinku, että okei mä ymmärrän, että jos siellä jotain turhi pätkii, niin okei, me otetaan päälle vaikka niinku, come on, jotain perussettiä, että okei, no tässä nyt suunnitellaan tätä ja tälleen. Mut tää kaikista historiallisen hienoin juttu, kuulaskeutumisvideo, ne on nauhoittanut sen päälle niiden omien sanojen mukaan. Mä uskon, että on tekosyysalalla jotain informaatiota. Mun oma teoria on se, että kuus on käyty, mutta tämä video on feikki siitä, kun kuussa on käyty. Mä en tiedä, onko tämä tehty studiossa tai onko tämä osa, niin kuin siitä on näytetty pätkiä siitä kuusta tai jotain ja käytetty editoita. En mä tiedä. Mä en tiedä, mikä se oikea totuus on. Mutta se, että tätä asiaa ei voi nyt tutkia, koska NASA on oman informaatiossa tietonsa kertomansa mukaan nauhoittanut näitä kuvideoiden päälle. Tämä on tekniikan maailmasta tämä artikkeli ja tästä on nyt paljon juttua. Ja itse asiassa sitten on semmosia telemetria on lentodatatietoa, mitä nauhoitetaan myös, se menee erilliselle järjestelmälle, mistä tulee se laskeutumisinformaatio, kaikenlaiset tämmöiset niin kuin tekniset datat, niin no sitäkään nyt ei jostain syystä löydy kuulennon sitä dataa. No jossain hyvin salassa pidetyssä piilossa, koska ehkä kuussa tapahtuu jotain, ehkä siellä on jotain elämää, mutta meille ei kerrota. Koska me ei enää välttä tiedä. Meillä on tämmönen oma pieni salaseura tässä, me voidaan tehdä mitä vaan, meillä on iso budjetti. Meistä, aika moni meistä tietää, kaikki edes meistä tiedä, koska meillä on työntekijöitä, mitkä on vitun tyhmiä nautoja, hei, come on, hei. Mut se vähän tuntuu, että se on sellaista. Ja näitä on tosiaan yli 40 kappaletta näitä videoita. Missä on näkynyt, missä laskeudutaan kuuhun ja mitä siellä seikkaa, mitä on tehty. Yli 40 kappaletta. Jokaisen vitun päälle on nauhoitettu. Ei vittu saa olla. Mä en usko siihen. Mä en usko tähän. Mut näin NASA kertoo. Eli se on niiden tapa salailla sitä, koska ihmiset on pistänyt se Freedom of Information Act, muistaakseni sen nimi. Eli pyydetään materiaalia julkiseksi tutkittavaksi tälleen, niin NASA sitten vasta, oho, ai menikin alkuperäiset nauhoitteen. Ei löydy itse asiassa mitään settiä. Jos tänne mitään tuo netissä muualla pyörii, niin se on nyt se, mitä mekin tiedetään enää vaan. Tai alkuperäisin on. Monet ufotutkijat ei usko tähän NASA selitykseen, ja ne päälle, että nauhalla oli jotain, mitä ei halua tosiaan kansan ihmisten näkevän. Niin, tässä nyt näette seuraavan videolla tullaan kertoa siitä, että miten NASA sitten sensuroi näitä kuvia ja muita, että ne piilottelee asioita. Tässä on entisen työntekijöiden ja asiantuntijan avautumista siitä aiheesta. Et ja sitten, että mikäköhän se mahtaa olla sitten syy sensurointiin, mutta mennään katsoa se video. Tidin tidin. I looked at him and I was pretty startled because I'd worked out there several years and never seen anything like this, never heard of anything like this. And I said, is this a UFO? And he's smiling at me and he says, I can't tell you that. I can't tell you that. What I knew he meant was it was, but he couldn't tell me. So I said, what are you going to do with this information? And he said, well, we always have to airbrush them out before we sell them to the public. I was asked to go over to this facility on Langley Air Force Base where the NSA was bringing in the information from the lunar orbiter. And so I packed up some tools, I went over, I went into the facility. A couple of officers took me into this hangar, it was a very large hangar. They were doing 35 millimeter strips of film at that time, which were then assembled into 18 and a half by 11 inch mosaics, they were called. There was a digital signature and a grayscale on every 35 millimeter strip,
And those strips were from successive passes around the moon. So he was showing me how all this worked, and we walked over to one side of the lab, and he said, by the way, we've discovered a base on the back side of the moon. And at that point, I became frightened, and I was a little terrified, thinking to myself that if anybody walks in the room now, I know we're in jeopardy, we're in trouble, because he shouldn't be giving me this information. And then he pulled out one of these mosaics and showed this base, which had geometric shapes. There were towers, there were spherical buildings, there were very tall towers, and things that looked somewhat like radar dishes, but they were large structures. If I compare it to what I'm seeing now, because I do have photographs that have artifacts in them that are similar to what I saw, they're massive. And he said, well, we always have to airbrush them out before we sell them to the public. Some of the structures are, you know, half a mile in size. So they're huge structures. Some of the buildings seem to have very reflective surfaces on them. A couple of structures that I saw reminded me of cooling towers at power generating plants. They had that sort of a shape. Some of them that were just very, very straight and tall with a flat top. Some of them were round. Some of them looked like a Quonset hut, you know, with a domed kind of, like a greenhouse. The particular shot that I saw, there were several clustered together over a landscape, a fairly large landscape. I didn't want to look at it any longer than that because I felt that my life was in jeopardy. And I knew that young fellow who was sharing this was really, really overstepping his bounds at that point. I worked there for 3 more days, and I remember going home and naively thinking, I can't wait to hear about this on the evening news. And here it is, more than 30 years later, and I hope we hear about it tonight. Just an example here of how the pictures are manipulated. You'll notice that this little rock here, just at the bottom here, this little rock here, and this little rock here are identical, which is odd on the moon. You would expect them to be at least slightly different, but they're not. This whole section here is an exact duplicate of the section above it, minus this little bit. And coming over to the left here, we have another example. That rock and that rock are identical. Those are identical. That is identical. This whole section here has been duplicated. Okay, this is a 360-degree panoramic view of the Taurus-Littrow Valley, Apollo 17 landing site. So you could be reasonably certain that somewhere in this picture is the Apollo 17 lander. I can't find it. Mm-hmm. We know where it should be. It should be pretty well in the center here. But it's not. It's not anywhere there at all. It's not hidden anywhere because it's quite tall. We have an astronaut here, Jack Schmidt. We have the lunar rover here. But we don't have a lander. Note to set dresser. Remember lander next time. And what about those spotlights? Now, spotlights. I'm glad you asked that. Up here, we have what look like spotlights. This is one picture, and then they appear again in the next one, and they appear again in the one here. But what are they? The official answer is that they are lens flare. These are Hasselblad cameras with Zeiss lenses, and Zeiss lenses don't produce lens flare like that. They produce large images similar to that. That could be lens flare, this is not. So quite what they are remains a mystery. We'll not call them spotlights because we don't know that they are. And a major intelligence organization
totally in disarray, new-founded, didn't know what they were doing after World War II, and not really reorganized yet. And as a result of that, the President Truman at that time convened a very high-level committee to examine this alien or UFO phenomenon. They did come to the conclusion that it was alien, and the military rightly came to the conclusion, if they're hostile, there's nothing we can do about it. Therefore, their choice was to deny it and to hush it up and create the National Security Act of 1947, which validated that deception and covered it up and allowed the group to go underground, as it were. And we've been living with that now for 50 years. It is really the beginning of the whole cover-up, the entire denial of this phenomenon. Pänäm, pänäm. Seuraavaksi kerran vähän kerrotaan muutamia astronautteja, jotka uskoo, että avaruudessa on oikeasti elämää. Ja niin kuin jos miettii, että ketkä olisi paras puhua siitä, mitä avaruudessa tapahtuu, niin ehkä just ne, ketkä siellä on käynyt. Että mä nyt kuuntelisi jotain perusjamppaa tai insinööriä tässä, vaan mä uskoin sitä, mikä se avaruus on, niin kuin niitä tyyppejä, mitkä on käynyt siellä. Niin on näitä astronautteja, mitkä on oikeasti sitä mieltä, ja ne on kertonut asioista, vaikka sitä yhteistä konsensusta NASAs ei ole, koska ne haluaa olla semmoisia, en mä tiedä, siellä on vaan vitu stupid tyyppejä. Ne ei vaan pysty hyväksymään sitä totuutta, mutta siellä on myös näitä, mitkä hyväksyy sen totuuden, ja on kertonut sitä, ja näitä on useita, näitä on useita. Muun muassa Gordon Cooper, aika kova äijä. Tämä on viimeinen amerikkalainen, joka on lentänyt yksin avaruudessa, eli nykyään sinne mennään porukalla, niin hän on viimeinen, joka on ollut yksin. Muun muassa vuonna 1963 hän kiersi avaruusaluksella maapallon 22 kertaa. Se kiersi sitä maapalloa. Viimeisellä kierroksella Gordon näki semmoisen vihreän hohtavan objektin. Ja se on lähesty se alusta. Se sitten raportoi siitä tuonne johtoon, että hei, Houston, hei, come on bros. Täällä on nyt tämmönen juttu. Ja se havaittiin myös München tutka-asemalla Australiassa. München. En tiedä miten toi lausutaan. No kuitenkin Cooperin laskeutuessa hän on kielletty vastaamasta näihin kysymyksiin liittyen tähän havaintoon. Tää on nyt sellainen juttu, että kun tästä tulee, meillä on tää tiedotustilaisuus, tulee luultavasti kysytään tästä sun lennosta ja muuta, niin sä et nyt saa kommentoida tästä aiheesta mitään. Tämä on se, miten NASA toimii. Ehkä se on se, että ne haluaa pitää jonkun uskottavuuden asioissa. Mutta mikä on uskottavampaa kuin totuus? No, vitu valehtelu. Tämä on se, miten NASA toimii. Tämä on vitu naurettavaa tuo. Mä nautin tätä videon tekemistä. Mä toivon, että tekin nautitte tästä. Jakakaa hän edespäin. Jakakaa rakkautta ja video eteenpäin. Cooper olisi pilottina, sitten tämä on toinen tapaus, kun se on ollut pilottina, eli ihan lentänyt, Cooper on ollut pilottina, eli lentänyt lentokonetta Saksan yllä vuonna 1951. Silloin hän näki tämmöisen lautasmaisen objektin, tosi yleinen näissä UFO-jutuissa. Sehän on niinku, ei ihmiset lennä lautasille, no on varusolentoikka, mun objekti. Fyysinen objekti tai joku niinku valot on vähän eri juttu, mutta kuitenkin ne on. Se on nähnyt tämmöisen lautasmaisen objektin, joka liikkeeltä ja nopeudeltaan on ollut ylivoimainen verrattuna ihmisteknologiaan. Eli se on niinku vuonna 51 johon mieti. Meillä on lentokoneet kehittynyt aika hyvin tässä muuta, mutta ei me nyt niinku silloin varsinkaan ollut mitään niinku. Ja se on silloin on mennyt silleen fum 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 fum. Se kertoo älykkäästä niinku teknologiasta, että liikkuu älykkäästi ja lentää nopeasti ja toimii sille, mitä ihminen ei pysty, niin koska me ollaan tyhmiä. No ei, mekin ollaan älykkäitä, mutta on niin kuin meitä ylivoimaisempaa teknologiaa olemassa ilmeisesti, koska näistä on kerrottu niin paljon, come on, hei. Tässä on astronautti Gordon Cooperin lainaus. Uskon, että maan ulkopuoliset alukset ja heidän asukkaansa vierailevat tällä planeetalla. Aika tyhjentävä. No, Cooper on yksi, Donald Slayton, tässä on toinen.
Astronautti Donald Slayton kertoo nähneensä UFOn vuonna 51. Aika jännä muuten. Tässä oli joku 51 juttu kans. Niin, Cooper on nähnyt tolantosmaisen objektin vuonna 51. Ja Slayton on nähnyt myös vuonna 51. Olikohan nämä samassa lentokoneessa vai onko tämä eri juttu? No kuitenkin. Donald Slayton kertoo. Testasin B-51-hävittäjä Minneapoliksessa. Kato, tämäkin lentokoneessa. Hävittäjä, no kuitenkin. Testasin B-51-hävittäjä Minneapoliksessa, kun havaitsin objektin. Olin 10 000 jalan korkeudessa, kirkkaana aamupäivänä. Oletin, että objekti on leija. Sitten tajusin, ettei mikään leija lennä niin korkealla. Kun lensin lähemmässä, näytti harmaalta säähavaintopallolta, mutta saapuessani sen taakse, se ei enää näyttänyt säähavaintopallolta. Se näytti lentävältä lautaselta. Samalla huomasin, kuinka se lensi kauemmas. Siellä minä olin lentämässä yli 450 kilsaa tunnissa. Seurasin kohdetta vähän aikaa. Yhtäkkiä se sujahti kovaa kääntöön ja nousi 45 asteen kulmassa ja sitten se vain katosi. Fum! Tämäkin puhuu lentävästä lautasesta. Vuonna 51. Tiedä, onko sattuma, onko tarkoitus kohtella vai onko se ollut samassa lentokoneessa. Tai hävittäjä, mikä tämä nyt on. Hävittäjä B-91. Mutta sitten on myös Ed White ja James McDivitt. Tämä on hieno nimi, McDivitt. Mä en anna McDivittiäkään tästä asiasta. Mä vaan vedän taluena. Tai siis tää videoloidi. Niin, Ed White ja James McDivitt. Kesäkuussa 65 Ed White ja sitten... Eli tää ensimmäinen amerikkalainen, joka on suorittanut avaruuskävelyn. Eli se on mennyt avaruusaluksen tänne ulos vähän. Sitten se on tullut sitä avaruusta ulos, niin kuin aluksista ulos sinne hengään. Here I am! Leijunut siellä. Muistakaa se kuva, mikä tästä taustallakin näkyy. Siellä se on kellona. Mennään mäkin kelloon joku päivä. Hei, tuntuu vitu siistit. Tiedätkö sä vaan oot siinä? Vähän niin kuin vedessä ja ilmassa niin samaan aikaan. Sä vaan oot siinä, tiedätkö? Ei mikään vedä sun puolesta, jos sä oot siellä avaruudessa. Näin. Paitsi maapallon pitäisi vetää puolensa, niin miksei vedä ihmistä heti alas, jos on siellä leijuu. En mä tiedä. Again, toikin aika ristiriitaista. Mut kuitenkin, niin... Nää on ollut sit siellä Gemini avaruusaluksella lennelleet, eli meidän teknologialla, Havaijin yllä. Ja ne on nähnyt tämmösen oudon metallisen objektin. Ja tästä oli joku kuvakin jossain, mä muistan oliko se niinku tää just mikä he on sitten nähnyt vai oliko se joku toinen, mut siinä näkyi semmosia just se niinku semmosia ulokkeita pitkiä, niinku olisi jonkun lasketumusjalusta tai joku tämmönen. Eli tossa lainassa, the UFO had long arms sticking out of it. McDivitt otti kuvia elokuvakameralla. Kuvia ei ole koskaan julkaistu. Mutta mä en tiedä onko, koska tää on... Mä oon ottanut yhdestä lähteestä tän... Tää lopuksi lähdelinkit sitten, jos teitä kiinnostaa, niin mä... Siellä on ne. Niin tota... Tää on aika vanha sivusto, mitä löytyy tää info. No nyt internetin kultaiselta 90-luvulta se sivustokin on todella retro. Retro, niin tota... Se on voitu julkaista myöhemmin, koska jossain mä näin tästä just Secure-tiimiä, jos seuraatte YouTubesta, niin sieltä löytyy Secure-tiimin sivustolta löytyy paljon, niin siinä oli muistaakseni tämän kuvitusta. Paranoiblogi.net, sielläkin on kaikkia siis tiimi. Gene Cernan sitten, kato näitä tulee lisää, kato koko ajan. Here we go, kimi, lisää, kimi mua, hei. Gene Cernan, 1934-2017, eli hän on edes mennyt, kuollut just tässä vähän aikaa sitten. Hänen suora lainaus häneltä, minut on kysytty ufoista ja uskon, että ne ovat jostain muualta, jokin toinen sivilisaatio. Eli hän uskoo, että nämä tämmöiset ufo, niin kuin mitä on nähty, objekteja ja muuta, oikeasti siellä osa niistä on se toinen sivilisaatio, mikä lentelee täällä, eli avaruusolentoja. Se on se niin kuin ufo, että niin kuin emme tiedetä, mysteeri. Come on, hei vittu, täällä on... Kattokaa nyt tätä tästä tapahtumasta jälkeen. Tämä on pakko olla elämää, täällä on luultavasti vierailu. Hän on tosiaan Los Angeles Timesin artikkeliin kommentoinut tästä vuonna 1973. Sitten on, no, tästä tulee lisää. Kimi Moore. James Lovell and Frank Poorman. Toikehan siis te, Poorman. Vuonna 65.
Gemini-astronautit James Lovell, oikein, mutta Lovell. Lovell. No, ihania tyyppejä, ihania tyyppejä. Olisi kiva olla joskus tämmöisessä vähän, en mä kyllä jaksaisi tämmöistä pukupitäjää käynyt, joka olisi testeissä. Mä olisin vaan niinku, mennä jollain ufoa sinne vähän sinne, silleen niinku kevyemmin sinne avaruun. Tämä on aika rankka prosessi lähteä sinne avaruusaluksi, missä on kovat G-voimat ja kaikkea. Sitten tuo avaruudessa hengailu on muutenkin vähän omanlaista touhua, mutta haluaisin kyllä lähteä toisille planeetoille. Niin vuonna 65 Lovell ja Borman on nähnyt UFOn kertaessaan maata avaruudessa. Tässä on keskustelu sit komentokeskuksen ja Lovellin välillä. Lovell ilmoittaa, että nähdään jotain. Ja mä nyt käännän tämän teille suomeksi, koska olen Nero. Mörkö kello 10. Tässä on komentokeskus, sano uudestaan 7. Niin, että meillä on vittu mörkö 10. Korkealla. Gemini 7, onko se teidän avaruusaluksen osa boosteri? Vai onko se nyt niinku tää niinku joku aito kohtaaminen? Meillä on useita. Aito kohtaaminen. Arvioitu koko ja kohteen etäisyys. Meillä on myös toi vitun boosteri tossa näkyvillä. Siinä on se, miten se keskustelu meni. Scott Carpenter, neljäs yhdysvaltainen avaruudessa, on kommentoinut asiaa näin. Yksi useista astronauteista, mikä uskoo, että siinä tapahtuu jotain. Ja tää on todella tyhjentävä. Tää on todella tyhjentävä. Todella täyttävä myös samaan aikaan. Yhtenäkään aikana, kun astronautit ovat olleet avaruudessa, he eivät ole olleet yksin. Siellä oli kokonainen UFOjen suorittama tarkkailu. Ja tässä tämä UFO on populaari termi. Tarkoitan tietysti avaruusolentoja. Orionilaisia, Siriuslaisia, Plejadi. Tässä näitä tähtijärjestelmien planeettoja on. No Sirius on tähti kyllä, mutta sen ympärillä on myös planeettoja. Listaan kuuluu myös monia muita astronautteja. Muun muassa Edgar Mitchell, aika tuttu. Brian O'Leary. Itse asiassa näistä kuolemanrajakokemuksista, näistä on tosi paljon ollut juttua, että ihminen on niin sanotusti kuollut, tai on kuollut sydänlakonutyömästä ja muuta, ja sä oot niin kuin ihan, sä oot kuollut. Sitten sä yhtäkkiä tuut takas, niin kuin, tai sun sydän rupeaa hakkaan, niin se kertoo, mitä se aikaan tapahtunut, niin on käyty jossain, nähty joku tunneli. Ja nämä on muuttanut ihmisten maailmankuvaa todella paljon, ja sanotaan, että me ei tiedetä, mitä kuoleman jälkeen tapahtuu, niin nämä on vähän sellaisia klimpsejä siitä, että ehkä me tiedetään. Mutta kuitenkin, oli miten oli, mutta näin on. Brian O'Leary on kokenut tämmöisen kuolemanrajakokemuksen, mikä on muuttanut hänen maailmankuvansa. Ja Brianin mukaan maan ulkopuoliset sivilisaatiot on tarkkaillut meitä pitkään aikaa. Myös tämä aikaisempi astronautti myös kertoi siitä, tai aikaisemmat. Ja heidän olemus, eli näiden avaruusolentojen olemus on outo materialistisesta länsimaisesta näkökulmasta. Eli kun uskotaan, että niin kuin eläimet ja ihmiset ja keho ja verisuonet ja tälleen, niin ne on todella outoja tästä näkökulmasta, että ehkä hän viittaa jonkinlaisen henkitason niin kuin elämä myös, että ehkä jotain kaasuolentoja tai toisen ulottuvuuden olentoja, mitkä sitten ei ole fyysisiä. Ja itse asiassa Kalvi Riikonen, hänellä on todella hienoja luentoja, kannattaa joskus käydä kuuntelemaan hänen luentoja, hän kertoo näistä erilaisista avaruuskulttuureista. Mä haluaisin koostaa niistäkin videoita, että mitä kaikki avaruuskulttuureja löytyy, sitten tulisi varmaan sinne moniosainen sarja. Mutta kuitenkin on muun muassa sähköperäisiä olentoja, kun me ollaan veriperäisiä, niin kun meillä on verisuonista muuta, on sähköperäisiä olentoja, sitten on kaasuperäisiä, näitä on monenlaisia, mä en muista, että niitä kaikkia, mitä siinä oli. Secretsopen.com, sieltä pystyy vuokraamaan näitä Kalvin luentoja, sieltäkin pystyy, jos ei Kalvin luenna kerkeä, niin ei maksa paljon, ja siellä on muutamia videoita, sitten sieltä löytyy se ilmainen videokin, Aliens Among Us. Katsii käydä secretsopen.com. Ne on vähän semmoista underground-kulttuuria, kannattaa käydä katsoa, jos tykkää tämmöistä informaatiosta. Vaikka monilla astronauteilla on hämmästyttäviä kokemuksia, niin siinä löytyy myös skeptikkoja, jotka ei usko avaruuselämään, eli tämmöisiä jäbiä. Tässä on NASA-entinen insinööri James Oberg.
joka on kommentoinut hämmentävää avaruuskuvattu video kuvamateriaalia haastattelussa. Okei, eli tässä on tyyppi, mikä nyt ei avaruudessa on hengaillut, mutta hänellä on jotain sanomista tähän asiaan. Hän on kommentoinut sitä, mitä videoilla, tuutte näkemään niitä videoita myös, ja tiedemiesten selitystä siitä, ei insinööri, vaan tiedemiesten selitystä tulette myös kuulemaan sitä, mitä siellä avaruudessa tapahtuu. Mutta se, että... Tässä on tämä insinööri, NASAn insinööri, entinen insinööri, niin hän on sitten kommentoinut, että hän on kyllä täysin eri mieltä. Suurin osa näistä on vain jääkristalleja ja linssiheijastuksia. Suurin osa näistä on vain jääkristalliufoja ja linssiheijastusufoja ja avaruuspöliufoja. Ja tai sitten meidän aivot vaan ymmärtää väärin, että mitä avaruusmatkalla oikeasti näyttää. Ne on vaan vitun tyhmiä. Astronautit, mitkä on käynyt avaruudessa, ne on vaan vitun tyhmiä. My brain hurts. Aivot sattuu. Se on hänen mielipide tästä näin. Oikeasti astronautin aivot sattuu, ne vaan on vitun tyhmiä. Kovin koulutettu lentää avaruuteen ja näkee siellä juttuja, niin ei ne ole niistä niinku... Miksi ne niitä kommentoi hei? Ja ihmiset, jotka katsoo videoita, näkee niistä informaatioa, pystyy katsoa mitä objektia lentää, niin... Ne on vaan vitun tyhmiä, ne tajua, että ne on vaan vittu jääkristalliufoja, linssiheijastusufoja, avaruuspöliufoja. Okei, mennään eteenpäin. What is happening? Kato nyt, isompi budjetti pitäisi olla. Kimi money, kimi. Hämmästyttävämpiä UFO-videoita sitten. Tästä tulee tosiaan hienompi UFO-video, että mä oon koostanut teitä varten sellaisen paketin, mä oon tehnyt pari researchia ja kuluttanut tähän aikaan. Tästä tulee mun mielestä parhaat UFO-videot. Pidim. Joo, eli tässä näkyy tämmönen UFO, mikä on kuvattu helikopterista käsin. Levittää semmoista jotain jännä juttu tuonne taivaalle. Mielenkiintoisen näköinen tuo objekti, tommonen pyöreä. Tää on kuvattu Jerusalemista tää video muutamia vuosia sitten. Tästä tulee aika iso juttu silloin. Ja usea ihminen näki, ja kuten tässä näkyy, niin tässä on kolme eri kuvakulmassa tämä video. Kännykkäkameralla kuvattu muun muassa toi. Ja se on tosi mielenkiintoinen, se laskeutuu tuonne toi valo ja se vaan... No, näytti kohta. Tapauksesta löytyi tosiaan paranormaaliblogi.net-sivut lisää enemmän tutkittuilta. Tässä on toinen helikopterista kuvattu UFO. Vähän saman tyyliin kuin aikaisemmalla videolla. Näkyy, kun se menee tonne veteen, se on seuraavassa. Aika mielenkiintoista näköinen toi. Pystyy menee veteen ja sitten täältä ottaa kaksi ilmaa, niin että mikään tunnettu ihmisen rakentama laite ei toimi tavallaan tällä hetkellä. Eikä se voi olla mikään lintukaan, koska sen pitäisi niinku räpikärä sitten ylös, että se olisi lintu ja ei todellakaan menisi tuommoista vauhtia. Tosiaan veti kauan tuo, sitten se lähti taas lentää. Tankkaisten vedestä tutkisivat. Tässä on ihan mielenkiintoisen näkö kuvataikin. Tuossa on aika hyvät suomitot kamerat, että on saatu tämmöistä hyvää laatuskuvaa myös. Jonkun ihmisillä on järkkäreitä kaikki. Tämä
voit ehkä olla ilmalaiva. Sä voit olla ilmalaiva. Tää on yksi klassikin, missä tää on kuvattu eri ajankohtina. Toi sama UFO, toi sama henkilö on kuvannut sitä useampana yönä. Ja siinä näkyy tossa keskellä tommonen ikkuna. Ja se on, huomaa, että se on metalliobjekti. Se lentää tuolla kaukana. Ja tämmöstä video on tosi vaikea niinku feikata, ja tää on vanha video. Ja useita pätkiä tosiaan. Ja siellä näkyy tommonen ohjaaja siinä keskellä. Se näyttää joltain alienin tommonen iso pää. Mulla on rajattu aika ollut tässä, niin tässä ei oo läheskään kaikki hienoa, mitä voisi olla tässä videolla. Tässä on Billy Mayerin aika kissatyy matkuu. Tota vuosikymmenten takaa. Ehkä maailman parhaita tekoja videoita. Tässä näkyy hänet etualalla, se kävi ottaa valokuvia. Se meni tuonne videokameran kanssa. Se oli alussa huomattu. On kuvannut se kohtaa niinku tääkin. Ja hän oli yhteydessä omien kertomusten mukaan plejadilaisiin, eli seulaslaisiin Suomessa. Ne näyttäytyy näillä alustilla ja hän on kirjoittanut kirjoja myös. Ja täällä mielenkiintoista matkuutta. Todella kiistelty persoona, hän on epäilty siitä, että olisi pienoismalle. Mut piti ketään ei ole pystynyt loistaa näitä videoita. Niinku, noiden liikkuminen on tommoista mielenkiintoista. Ne niinku tavallaan ui siinä ilmassa ja ne vähän niinku voblaa siinä. Ne näyttää, että ne voisi olla jonkun tiedäksä langan päässä. Mut väline liikkuu silleen, mitä ei pysty toteuttamaan taas langalla. Näissä on paljon havaintoja, että viljapeltojen kuvioiden yläpuolella on nähty tämmösiä valopalloja, mitkä lentää todella nopeasti. Tässä näkyy yksi tapa. Pikkusen tässä, tää on vuosi vuonna 2001, se on vähän aikaa. Tässä on toinen vuodet 2000, mutta kuitenkin toi lentelee tuolla vähän aikaa. Niin, mitä sitten tapahtuu, mikä on hyvin yleistä näissä UFO-havainnoissa. Armeijaa kiinnostaa. Siellä tulee helikopteri perässä. No lisää pilimaari. Tossa näkyy kolme alusta. Ne voplaa tolleen. Ui niinku siellä ilmassa, kun ne käyttää jotain magneettikenttää hyväkseen, niin ne liikkuu tolta vaan. Nyt on vähän vaikea pysyä paikallaan, tiiäks. Et ne on enemmän tehty liikkumaan. Tässä on lähivuosit kuvattu video, todella tarkkaa materiaalia tää. Tuossa näkyy siihen niinku lentää tolleen, se näyttää vähän niinku dronelta, mutta siinä ei ole mitään niinku liikkuvia. Ei ole mitään liikkuvia osia, toi on muistaakseni joku muutaman vuosien takaa. Silloin kuitenkin, kun ihan vasta nyt lähivuosina tänä vuonna itse asiassa tullut drone vähän yleisemmiksi. Mut toi ei ole mikään niinku tunnettu drone kyllä. Siinä ei näy alapuolella mitään liikkuvia propelleja. Et se vaan niinku menee tuolla, mikä on todella mielenkiintoista. Pyöri itsensä ympäri liikkuun. Aika jännä. Todella tarkkaan hyvä laitettu videomatku. Tässä on taas Pilimäärä, se ottaa kuvia tosta. Tuolla kaukaa näkyy toi puuni. Nyt se menee zoomaa vähän lähemmäs. Tässä on tämmönen mielenkiintoinen hyvin valaistu UFO. Ilmeisesti on halunnut tulla nähdyksi. Liikkuu aika tasaisesti ja hitaasti, että vaikea sanoa enempää. Että periaatteessa tämä voisi olla ilmalaiva niin liikkeiden perusteella. Mutta en tiedä, vaikea sanoa tässä. Tässä todella tarkkaa videota. Tää on semmonen mielenkiintoinen alus kyllä. Toi on niinku todella hieno, koska toi menee epäfokuksesta välillä pois, niinku toi taustakin ja muuta, niin se on tosi vaikea toteuttaa toi efekti mitenkään järkevästi, tai vaikeampi toteuttaa. Tää luo semmoista professionaalisuutta tähän videoon kyllä. Vaikea sanoa, onks tää CGI vai ei. Mun mielestä toi opetkin näyttää kyllä vähän jotenkin muoviset, mutta mene ja tiedä. Hieno video joka tapauksessa. Tää on todella hieno video. Tässä näkee, että on vielä kuvattu vähän huono toi kuvanlaatu. Varsinkin tossa lähizoomauksessa, mutta
Tässä jalko näkyy tosi tommonen hienosti valaistu ja mielenkiintoisen näköinen toi ukko. Olikohan tossa taustalla kans kohde menee, kun se lintu vai mikä tuo meni tossa yläpuolella. Oliko se helikopteri, mikä tutkailee taas tilanne. Siellä meni joku sinne pienempi myös. Tää on lentokoneessa kuvattu tuo alapuolella liikkuu tommosia pieniä valopalloja. Niitä on ainakin muutama tuolla. Tässä on yksi parhaista videoista mun mielestä. Koska nää vilpeltä kuviot kiinnostaa, niin kun näet tuonne alapuolelle ilmestyy tuo kuvio. Ja aluksi lentelä tossa, että se ilmestyy ja vältää uudestaan, niin näyttää vähän paremmin. Vaikka siinä ei ole mitään, yhtäkkiä zoom. Että onko tää mahdollinen todista siitä, mitä vilpeltä kuvio tehdään. Että joo, jonkinlaisen älykkään rodun tekemiä kuviota. Ehkä osaa ihmistä tekemiä myös. Tässä näkyy yöllä tommonen alus, mikä lähettää tommoista laatusäteen. Tää on paljon pitempi video, siinä näkyy kun se mies on se auto tulossa, vaikka jotain muuta. Nyt mä oon ottanut nyt vaan pätkän tohon. Mä oon rajoittu aineen. Sellasia. Padam. Minkälaisia ajatuksia tää herätti teis, mietteitä, kysymyksiä, lausuntoja? Saa heittää kommenttia, saa antaa lahjoituksia. Saa jakaa videoa. Kaikki on niinku deep respect, koska mä nautin näistä asioista. Mä toivon, että tekin nautitte mahdollisimman moni nauttii näistä ja pidetään hauskaa yhdessä. That's how it goes. Sharing is caring. Ihanaa. Kiitos, että olitte mukana tässä matkalla. Kiitos osallistumisesta. Lisätietoa paranormaaliblogi.net. Ja niin. Tässä tuli kaikki, mitä mun piti sanoa, ja kiitos teille, hei. Tämä on ollut mahtava matka. Mä toivon, että nautitte asioista, ja ei mitään, hei. Palaan tuleville videoilla. Jos tulee videoaiheita, pistäkää ne myös kommenttiin. Ja mistä haluatte informaatiota, löytyy paljon. Käy katsoa tuolta paranormaaliblogi.net, sieltä on hyvä sorsittaa vähän asioita. Ja tälleen. Kiitos. Tämä meni ihmeen nopeasti. Tekis mieli niin paljon puhua lisää, tiiäks? Miksi, tiiäks? Mä vedin tässä kaksi videoa putkeen ja Marsia ja NASA, ja mä en tiedä, jääks mä tän NASA sitten, tai avaruusnasa juttuja, jääks mä sain niinku osia, mitä tää menee, mutta joo, that's how it goes. Kiitos teille, ja loppupuheet oli siinä. Share and like and give me money. Kimi. Habibi. Kimi. Habibi on muuten salainen juttu. Tietää, ketkä tietää. Jos seuraatte samaa striimiä kuin mä joskus, niin tiedät.